Bonk, bonk, bonk. Se on hyvä merkitä näitä vikapensili valkoiselle. Joo, totta. Mä en tiedä, että me ei kyllä saada tulla pensselillä tehty ihan yhtään mitään noille tuosta läpi. Ja mä en ole ihan varma vielä. Mun toinen vaihtoehto on se, että mä menen penkomaan, että olisiko mulla pesusieniä. Joo. Pesusieniä, kaavoja. Mitä nuo on valkoiset pisteet tässä sun jätessäkin keskellä? Se on yksi kelalappu. Kyllä se kuivuu. No. O3, O, L, A, T, I, R, A, K, K, E, E, T. Oeolatirakkeet. Wow. Loppu tuo ääteli. Sinä aloitit. Varoittelen, että yli. Pidä sitä tiukasti. No ei. Olisi pitänyt ottaa ehkä vähän erikseen tosta niistä toisesta. Ja minä varaan. Nyt mä vaan tiedän mitä varoa. Leviää. Riitti. Et liikuta mitään, pidä sitä tiukasti paikalla. Tosi hyvä. Kyllähän tää irtoaa. Irtoaahan se. Tosiaan joo, saatiin tämmönen hyvä idea, että tehdään yksi tämmönen iso siltti. Se on vähän rumeampi kuin nuo muut, mutta viedään tää siihen yliopiston pää sisäkäynnille. MP. Tää on nyt valmis tää teekkar. Mut sit mulla on vielä tää. Ja mä vähän mietin, että riittäisiköhän pelkkä tää. Lähdetäänkö jäynäämään? Sata. Tosi hyvä, mennään vaan. On niin kuin joku renkaa. Vittu näin yleensä, antakaa mulle lisää. Mitä? Tarvitaan 2 lisää. 2 peräkkäin. Tää oli täydellinen aloitus. On. Perfect. Tää ei nyt ollutkaan niin tämmönen nopea ja fiksu kuin mä luulin, mutta ainakin me tiedetään jatkossa, että silloin kun me laitetaan se noihin kiinni, niin pitää laittaa 2. Ei mennyt. Hyvä. Kaikkea 2. Okei, ne meni vähän eri päin, mutta pitää kääntää vaan näin. Käännä. Joo, hyvä. Ei se näyttää. Ihan sairaan hieno! Ihan siko hyvä. Jee! Ja kaasua valokuvaaja. Tää on täydellinen ensimmäinen suoritus. Ei tätä voi laittaa, ei ollut turvavio päällä. Nyt on!
has left us. Herra Jumala, ei. Koira pissattu. I wonder why. Yes. Mikä nukkuma? Huomenna koulua. Välikin, että ne on meidän vaalikyltä. Voi ei. Onko joku... Ei, minä säikähdin, että poliisit oli vienyt minun auton jo pois. Ah! Minä voin laittaa salamaa, kun on vähäistä akkua. Voitteko laittaa valoa? Riittäisiköhän tää meille? Laitetaanko yhdellä vaan, niin saa helpommin pois. Näinkö? Okei, anteeksi. Ymmärrättekö te tämän vitsin videon katsojat? Vitsi on se. Tämä on mun itse tekemä vitsi. Toivottavasti pidätte siitä. Tuolla on päiväkoti. Smash! False advertisement, mutta se on ihan oikein. Bueno. Ja teekkarit on loppu. Vai, tonne pidemmälle mä en tiedä. Teekö se kuitenkin? Hei, mulla on teille tämmösiä juttuja. Nyt me lähdetään ja laitetaan niitä. Laitetaan niitä. Mihin me laitetaan? Pojan, kiitos, mä muistin. Älä Vilhu laita sitä suuhun, se ei ole vartti hirveä syötävää maalia. Ei. Äiti katsoo tätä kukietta aamulla ja sitten se kysyy, takaisin. Pelaa! Takaisin. Älä vedä sitä sinne päähän asti. Kun nyt se... On. Love Island. Totta kai se on täällä. Niin, tuli Tinderissä vastaan. Mä oon kyllä nyt vähän hukassa. Anteeksi. This is all we have left. Surullista.
niin, huhun mukaan meidän varastettu kyltti on löytynyt. Eilen ekskubussissa tulijat huomasivat jotain vaaleita tienreunassa. Voiko se olla tosiaan? Wow. Here it is. Otetaan talteen. Smash!